Ai niin, mä en ole kattonut. Pitäisikö munkin hakea toi? Höpötellään. Terve kaikille kesäiset terveiset Porista. Mä katon vielä tuosta ton. Löydänkö mäkin ton lähetyksen. Jakakaa linkkiä sillä välin, katsojat. Saadaan porukkaa paikalle. Kertokaa, kuuluuko ääni? Näkyykö kuva? Onko sä löytänyt jo lähetyksen? Ollaanko me tuolla oma kanava? Niin jo Ollikin. Ah, Olli on löytänyt lähetyksen. Eli nyt on tässä yksi katsoja, live-katsoja. Sananmukaisesti. Hei, 30 katsojaa. Ja hei, 30. Hyvä. Hienoa. Katos, täällä on Lynxi on ensimmäinen, onneksi olkoon eka kommentoi, ja kaikki kolme ensimmäistä siellä meni Lynxiin, jou, eka ja toka. Panu Keskimäki äänessä sanoo Juha Korhonen. Juha Korhonen siellä, kiva, moikka Juha. Moikka Juha. Yes. Hyvin kuuluu ja näkyy. Mä veikkaisin, että kaikuongelma on korjattu sillä, että meillä ei ole kaikuvia seiniä ympäri, ja niin kuin näette, me ollaan tällään kesäisesti tämmöisessä pihapiirissä ulkosalla, niin kuin tuli tuohon tietoihin. Kuuluu näkyy 5/5, mahtavaa kuulla. Ja ketäs täällä on muita? Isokasi, Sirkkeli Sahuri, moi, yes. Meidän vankka tukihenkilömme, Juhis Lampi, hienoa Juhis. Morjesta, rappareiden paratiisi eli Pori. Joo, joo. Kaikkea tulee. Kuulemma, tämä on yksi Suomen vapaamuurareiden keskuksista, kyllä. Pontuskin on siellä, moikka Pontus. Hyvä Pontus, reformi forever. Joo, kyllä. Yes. No mutta Tiinalla oli joku kova avajais, siis... Avajaispuhe, niin kuin Tiinalla aina on, että tässä oli tämä mun osuus, niin päästetään Tiina irti, mutta siis sen verran sanoin, että Pori-areenahan meillä tuossa on, että tämä on tämmöinen Pori-areenan etko, ilta, tämä on tämmöinen niin kuin vakistudio, iltastudio meillä, ja sitten päivät tästä eteenpäin jollakin sitten tuolla Porin keskustassa Suomi-areena tapahtuma. Pahoittelut, mä joudun ehkä köhimään hieman. Joo, niin pienessä kesäflunssassa, mutta mä ajattelin selättää sen nytten huomiseksi, kun alkaa toi. Eli maanantai on ensimmäinen Suomi-areena päivä. Se on ihan mielenkiintoinen, aika isoksi kasvanut. Tuossa on toi virallinen ohjelmalehtinen, näkyy aika kivasti. Mm. Niin me käydään nyt ohjelmaakin vähän läpi, mutta Tiinalla on tosi yksi pieni. Siis se on kasvanut aika isoksi poliittiseksi tapahtumaksi. Näitä on nyt muissakin Pohjoismaissa tuolla mun retkellä. Niin, okay, mennäänkö siihen nyt ensin, että tässä on ollut pari viikkoa breikkiä? Niin, mä olin lomamatkalla tuolla Ruotsissa ja Norjassa. Periskopetili Panu Huhtanen. Siellä löytyy todella hienoja maisemavideoita, että mä tein sinne vähän sellaista lomatunnelmia. Käykää katsoa, Norja on tosi, tosi upea maa. Ja mä kuulin, että Norjassakin on tämmöinen politiikkaviikko. Mm-hmm. Eli näitä on eri maissa, ainakin Pohjoismaissa. Ruotsissa on se Almedal, mikä se Ruotsin, joku tällainen, se on niiden tämmöinen areena, okay. Suomi-areena. Suomi-areena. Muistaaksä oli se Ruotsin politiikkaviikko, joku Almedal tai joku tämmöinen, tämän tyyppinen, missä on myös kaikki huippupoliitikot. Siis tuolla on todella sakea sakki, siellä on kaikki nämä Suomen pääpösilöt. Kokoontuu sinne viisastelemaan ja Almedalen tuli, kiitos chatti tietää, niin Almedalen on Ruotsissa tämmöinen vastaava, eli kaikki niin kuin mainstream poliitikot semmoinen niin kuin rennossa merkeissä, just niin kuin mekin ollaan täällä että ollaan ulkona, niin nämä tapahtuu sitten ulkona, ja sitten siellä on valtamediat, muun muassa Ylen anto Suomessa niin isoilla panostuksilla, MTV3. Tänäänkin nähtiin muuten tuossa
oli aika räväkkä lähtö, sen voisi ottaa vielä tähän, mikä meillä oli. No, anna mennä vaan, mä näytän täältä. Joo, eli se on Panu Huuttanen kolmoskanavalla, voitte nähdä. Mä laitan linkin kohta. Mennään. Joo, Tiina laittaa linkkiinkin siihen, mutta eli kohti vapautta. Joo, eli tämmöisiä brosyyreitä saatiin tuossa Porin keskustassa, että veikkaisin, että oli kohti vapautta porukatkin tulleet sen takia Poriin, koska on tämä Suomi-areena alkamassa, niin tätä heidän, että tämähän on nyt sitten, ei ole varmaan kellekään nyt kovin suurena niin kuin salaisuus, että tässä on samoja toimijoita kuin oli PVL:ssä, mutta sitten kun nämä Suomen suvakkifasismi, hei Juha Korhonen laittoi meille superchattia, kiitos Juha. Meillä on kourallinen superchattaaja, eli taas nähdään, että tämä on tämä toiminto käytössä, että kiitos Juhalle. Laittakaa nyt toki muutkin, jotka olette vaikka Juneksen, että teillä on ne mahdollisuudet, miten siinä pitääkö siinä olla joku visanumero annettu tai PayPal-tili tai miten näitä. Että kyllä tässä semmoista, niin kuin, me ei varsinaisesti voida rahaa kerätä tässä, kun näistä on kausteja polpoleipoa, mutta tästä niin kuin katseluajasta voi toki maksaa, jos kokee, että nämä on niin kuin sen arvoista tämä meidän Reformistudion työ. Mä laitan nyt tuon linkin tuohon, Panu on sen otsikon kohti vapautta Porissa. Joo. Ja se Panu on Huhtanen siis, 3. Panu Huhtanen 3 kanavalla. Ja nyt tähän siis samaan ehkä voi sitten mainostaa tätä Tiina Keskimäen omaa, koska mä oon aika lähellä sitä 1000 tilaajaa, koska tässä on nyt, sä voit kertoa näistä YouTuben tulevista muutoksista, mutta siis... No mä en ole itsekään tutustunut, mutta tämä Hangouts, millä me nyt on tehty, niin tämä tulee poistua, siellä on joku YouTuben oma webcam, niin kuin tapa sitten tehdä näitä tämmöisiä live-lähetyksiä, niin täytyy niitä, siinä kai joutuu kanavan omistajakin jotain reagoimaan asiaan ja antaa taas jotain suostumuksia ja muuta sitten tähän muutoksiin. Mutta siis mun pointti se, että nämä on ollut hirveän epävarmoin muutenkin nämä Tube-kanavat, että ei koskaan ne voi tietää, milloin kanavat ajetaan alas. Ja nyt varsinkin tämä Porin viikko tuli olemaan semmoinen, että tietenkin Reformistudiokin on silleen, niin kuin voi olla aika liipasimella. Niin me tarvitaan näitä kanavia, ja mulla on mun oma kanava on Tiina Keski, mä laitan sen linkin tuohon, niin käykää tilaamassa, mulla on 874 tilaajaa näköjään nyt, että aika vähän tarvitaan enää, että saadaan se 1000 täyteen, mäkin pääsen sitten, että jos tulee semmoinen tilanne eteen, että menee tämä Reformistudio alas, niin voidaan sitten jatkaa sieltä aina. Näitä pitää olla näitä varakanavia. Joo, niitä tullaan tarvitsemaan, että ei tästä... Ei tule helpottua tämä vaino, päinvastoin varmaan pahenemaan ja sitten haetaan uusia alustoja, jos tämä Tube menee mahdottomaksi. Mutta se oli aika kiva. Mä olin tullut Poriin tuossa vähän ennen Tiinaa. Mä tulin suoraan tuolta Ruotsin laivalta. Siksi mä oon ehkä, no vähän flunssanekin, mutta en mä missään kankkuisessa. Mä yritin nukkua. Mulla ei ollut hyttiä. Mä tulin vaan tulin yli tuolta sieltä Norjan suunnasta, niin tulin vaan kansipaikalla yli Turkuun. Ja mä olin just tullut Poriin ja vähän lepäilin siinä. Oli ihan hyvä keli täällä länsirannikolla tänään ja huomenakin pitäisi olla ihan aurinkoista. Että... Niin mä kattelin somea, niin siellä tuli kohti vapautta porukkalla. He on somessa aika aktiivisia Twitterissä ja VK:ssa, niin että aktivismia Porissa kohti vapautta. Mä olin itse just laittanut, tulkaa moikkaamaan tänne Poriin, että mä oon täällä. Niin saman tien tuli ilmoitus, että kohti vapautta porukkailla on miakkari. Heidän niin kuin hyvin energinen se oli ja heillä on se suojaus siinä. Siinä videossa puhuinkin siitä, että ei Helsingissäkään me ei voida mennä kaduille enää miakkariin ilman, että me hoidetaan itse suojaus. Poliisi lähinnä tekee niin kuin atakkeja ja hyökkää ja vie putkaa ja... Ainakaan ei suojaa miltään niin kuin anarkoja ja kurdihyökkäyksiltä, niin kuin mun käsi tuossa muistuttaa vieläkin tasaisin välein. Että toi niin kuin PVL:n ja kohti vapautta porukan tapa
mitä he on tehnyt jo pitkään, että heillä on aina se oma suojaus ja he on valmiit myös suojaamaan sitten niin kuin puhujia, lippuja ja muuta, niin se on ainoa tapa enää kadullakaan, siis sananvapaus on viety meiltä isänmaallisilta katu mielenosoituksissa, mikä on perustuslaillinen oikeus, jälleen yksi oikeus kansalta viety, mennä kadulle, jos on tyytymätön, niin sitä ei enää ole, koska poliisi kieltäytyy suorasanaisesti Marko de Vitille vaalityössä, niin poliisi sanoi, että ei me tulla, kai sä tajuut, että ei me tulla suojaamaan, Marko, sun... Niin poliisi sanoi oikeasti, että poliisin tehtävä on suojata valtion ylintä johtoa. Joo, hän sanoi. Tämä, en muista nyt tämän daamin nimeä Helsingin poliisista, niin se toinen, tämän Sinivuoren lisäksi toinen naispoliisin kannattaa. Joo, mutta joka tapauksessa niin näin on, niin kuin, että poliisi sanoo suoraan siinä striimillä, että poliisin tehtävä on suojata valtion ylintä johtoa. No ei se, niin kuin, ei se nyt, okei, ehkä niin kuin suojelupoliisin rooli on niin kuin näin käsitettävissä, mutta ei se nyt kyllä Helsingin poliisin millään muotoa on niin kuin heidän tehtävänsä. Kyllä se on niin kuin Helsingin poliisin tehtävä, kun suojata ihan yleistä turvallisuutta ja näin. Mutta, mennäänkö me tähän Poriin nyt? Joo, tuolla on kysymys ilmeisesti toi Tasamäkikö on kysellyt. Aiin kuitenkin, että joo, Tasamäki, onko ohjelmassa viime vuoden tapaa Kirjurin luoto? Eli se on vielä muistossa mun viime vuoden Pori. Ei, sun kutunen henkseri. No joo, ei siis, mä vedin vaan villapaidan, mutta täytyyhän nää nyt, siis tämähän on Porin ja Arto Laurille terveisiä, että ehkä tässä lähetyksessä voisi, pärjäisikö me ilman No, on lähe urheilijaksi funsassa, mutta sä pilautan nyt vielä. No ne on tuolla nyt, joo, meni katsojille, että en tiedä, pistänkö huomenna tonne, kun lähdetään, onko vähän liian? Ehkä pidetään se nyt iltastriimien, että huomenna ehkä sitten, jos on, niin mä puen ne sillä lailla järkevämmin, että ne on koko lähetyksen. Mutta Arto Laurille terveisiä, tämähän on trendannut, tämä Husqvarna henkselit nyt todella meni. Joo, mä en ole edelleenkään nähnyt sitä striimiä, mä vaan kuullut, että se on jotenkin legendaarinen. Pano on jotain säätänyt täällä viime vuonna. Mutta... No mä olin vähän niin kuin after Suomi-areenassa. Joo, ja sitten kirjuriluoto, tässä tarkoitetaan kai sitä, että mennäänkö. Onko näitä kirjuriluodolla näitä nyt näitä Suomi-areenankin tapahtumia, vai onko se vähän eri alueilla sitten? Että huomenna mä näen sen, että mitä siellä oikeasti tapahtuu siellä Suomi-areenalla. Viime vuonna olin ulkomailla lomamatkalla silloin, niin mä en oikein päässyt, mutta sun piti nyt toi varmaan. Aloitamme tämä virallinen osuus. Nyt. Virallinen osuus. Tässä on höpötelty niin riittävästi. No 150 katsojaa, että jakakaa edelleen kaikki linkit, jotka olette tullut, niin ihan sen joo. Verran pannu, sun pitäisi ottaa paitaa vielä ylös ja paukuttaa pari kertaa. Paukuta nyt pari kertaa. Mä otan tän nyt pois, kato, mä oon nyt niinku... Nyt alkaa lämpeämään, kone lämpeämään tässä jo. Niin. Kone lähtee käyntiin. Ehkä mä nyt, eli täällä Pontus Söderblomillekin muutama, nyt paukutellaan henkseleitä tässä. Lähdetään isosti ottaa haltuun toi Suomi-areena nyt. Jallu ja kumppanit lähtivät Helsingistä yötä vasten pelastamaan Panua. Se on aika legendaarinen. Se on tällä hetkellä yksityisenä videona. Mun pitäisi se ehkä toiselle kanavalle lataa ylös uudestaan. Että se on... Siellä on Korhonen taas tiukkana. 15 minuuttia nyt alkaa. Korhonen on aina mennyt tosi tiukkana, niin kun me menemme tähän lässitykseen, niin kun menee suuri osa ajasta. Mutta hei, eikö tämä nyt ihan, tämä on vapaamuotoinen kiva kesästriimi. Tässä ei ole niin kuin, nyt päästään tähän juurikin, että miksi me saadaan tehdä tälle. Me voidaan vetää vaikka vähän kevyttä lässytystä tähän alkuun, koska. Mutta silti me ollaan kovin media Suomi-areenalla, niin. Vaikka. Niin kuin. Talouselämä tietää kertoa tänään, että ministeriöt ja viranomaiset käyttävät satoja tuhansia euroja verorahaa Suomi-areenaan. Ulkoministeriöltä Riku Rantalalle 2600 euroa tunnin juontokeikasta. Siis meille Reformistudiolle, niin meille ei kukaan maksa yhtään mitään. Tämä on todellista kansalaismediaa. Me ollaan paitsi Juha Korhonen 2 euroa. Paitsi. Kiitos. Joo, siis tosiaan niin me olemme täysin, niin kun teemme tätä niin kun pyhällä hengellä toistaiseksi ja toivotaan kovasti niin kun tukea. Nyt on täällä. Pakko lukea erinomainen chattikommentti Lynxiltä.
Panun Kirjuriluodon taistelu jäi kansan muistiin historiallisena tapahtumana. Ainakin Piffin kansan osan muistiin kyllä. Ne palo heidän verkkokalvolleen monikin kohta siellä. Joo, mutta siis tätä Suomi-areenaa on järjestetty aika pitkään. Ehkä mä luen niin noppaa tästä, että mikä tämä on. Ihmisillä on varmaan aika vieras. En mä tiedä niin ihan tavan kansalainen, ketä kiinnostaa joku, että joku niin eliitti ja että kermakerho niin kokoontuu Poriin kerran kesässä. Tämä on ollut, onko tämä nyt kuinka monessa, onko tämä 15 vuosi vai mitä tämä on. Mutta mä luen hyvin nopeasti, niin te tiedätte, niin kuin, mikä tämä on, miksi me ollaan täällä, miksi me koettiin se niin tärkeäksi tulla tänne. Business Finland on Suomi-areenan pääyhteistyökumppani ja sen kustannukset tapahtumasta ovat noin 95 000 euroa. 95 000 euroa tarkoittaa, että se menee suoraan veronmaksajien pussista. Noin. Poliitikkojen sekä business- ja mediaväen yhteiskunnallinen keskustelu tapahtuva Porin Suomi-areena alkaa maanantaina. Porissa on myös mukana lukuisia ministeriöitä, virastoja ja valtionyhtiöitä. Talouselämä sai osasta niistä alustavia arvioita, joiden mukaan ne käyttävät Suomi-areenaan vähintään noin 340 000 euroa. Siis ministeriöt, virastot, valtionyhtiöt. Joo. Kansainvälistymisen rahoituspalveluita tarjoava julkinen organisaatio Business Finland on Suomi-areenan pääyhteistyökumppani ja sen kustannukset tapahtumasta ovat noin 95 000 euroa. Siitä suurin yksittäinen kuluerä on pääyhteistyökumppanuus. Meillä on siellä viikon aikana 3 varsinaista keskustelupaikkaa lavoilla. Tapahtuman järjestelyt, kumppaniteltat ja lavatekniikka ovat toinen suuri kuluerä, Business Finlandin viestintäjohtaja Tomi Korhonen kertoo. Pääyhteistyökumppanuuden hinta on Business Finlandille 42 500 euroa. Huomioika, Business Finland on siis täysin veronmaksajien varoilla maksettu yhteistyö, byro. Suomi-areena on kuitenkin yhteiskunnallista keskustelutapahtumista suurin ja näkyvin. Tänä vuonna osaaminen ja innovaatiot ovat keskeisinä teemoina. Ne ovat meidän toiminnan ytimessä, Korhonen sanoo. Muut Suomi-areenan pääyhteistyökumppanit ovat tänä vuonna DNA, opetusalan ammattijärjestö OAJ, LähiTapiola ja Tieto. Suomi-areenan järjestettävät Porin kaupunki ja MTVn päätuotantokumppani Mediahub Helsinki, joka on määrä fuusioida takaisin osaksi MTV. Porin kaupunki antaa tapahtumalle tilat ja kustantaa tapahtumapaikkojen rakentamista. Viime vuonna kustannukset olivat Porin kaupungille runsaat 240 000 euroa. Pori Suomi-areenan tuottaja Tiina Lehtosen mukaan arvion mukaan kulut kaupungille ovat tänä vuonna samaa suuruusluokkaa. Mediahub Helsinki soveltaa Suomi-areenan keskustelutilaisuuksissa yhteiskunnallisiin toimijoihin ja yrityksiin eri hinnoittelua. Aika syrjivältä kuulostaa. Ministeriöt, järjestöt ja muut toimijat, jotka eivät ole yrityksiä, maksavat keskustelutilaisuuden järjestämistä 1100 euroa. Lisäpalveluna tilaisuuden striimaus maksaa 1700 euroa. Tuossa tuli Petri... se 2700, Petri Hirvimäki sanoi, joo, että kun hän ei ottanut noita. Joo. Hän ilmeisesti sillä villillä kortilla pääsi ilman tonniakin, 1100. No mennään siihen, joo, sitten, niin, mutta mä noppaan luen tänään. Yrityksillä hinnat ovat korkeampia. Pienet yhteiskunnalliset toimijat voivat saada stipendin, eli päästä osallistumaan keskustelutilaisuuteen maksutta. Jos yhdellä keskustelutilaisuudella on monta järjestäjää, maksu jaetaan niiden kesken. Kansalaistoripaikka maksaa yhteiskunnallisille toimijoille koko viikolta 1200 euroa. Maanantaista keskiviikkoon otettu paikka maksaa 900 euroa ja torstaista perjantaihin 900 euroa. Mediahub Helsingin sisältöliikennetoimintajohtaja Suomi-areenan vastaava tuottaja Mari Haavisto kertoo, ettei Mediahub Helsinki anna ulos lukuja siitä, miten kannattava sille on järjestää Suomi-areena. Voin kuitenkin sanoa, että se on kannattava tapahtuma. Yllätys, yllätys, joo. Haaviston mukaan ei ole tarkkaa tietoa siitä, kuinka suuri osuus tilaisuuksien osallistujista on verovaroin toimivia julkisia organisaatioita. Olemme pitäneet siitä kiinni, että yrityksiä ja stipenditahoja on kumpiakin 15-20% ja yhteiskunnallisia toimijoita loput, eli 60-70%. Osallistumismaksujen lisäksi osallistuville organisaatioille syntyy muitakin kuluja esimerkiksi telttojen rakentamisesta ja tekniikasta sekä juontajapalkkioista. Nyt niin päästään tähän itse asiaan, mikä oikeasti niin kuin... päräyttävää. Se on päräyttävää ja se on niin kuin ketuttaa suuresti, sanotaanko näin. Ulkoministeriön tiedottaja Sara Haalahti kertoo, että ministeriö maksaa yhteensä 4400 euroa juontajapalkkioita. Toimittaja Riku Rantala, suluissa kaarnalaivamies, Doc Ventures, saa Haalahden mukaan tunnin juontotehtävästä 2600 euroa ja matkakulut. Siis Riku Rantala saa
yhden tunnin juontotehtävästä 2600 euroa. Verorahoista. Verorahoista, nimenomaan paarnalaivamies. Suomi-areenan ohjelman mukaan Rantala toimii juontajana myös Suomen maailmanperintökohteiden yhdistyksen ja maanmittauslaitoksen Valion ja Stora Enson sekä ympäristöministeriön tilaisuuksissa. Ei se varmaan ilmaiseksi niissäkään, että tämä on aika hillosa keikka tuolle Rikulle. Majoituskulut voivat olla kovia Porissa, jossa hotellihuoneiden kysyntä on kovaa Suomi-areenan aikana. Ulkoministeriö arvioi, että sen hotellikulut ovat noin 12 400 euroa. Verovaroja jälleen. Talouselämä selvitti, millaisia summia ministeriöt ja muut viranomaiset sekä valtionyhtiöt aikovat käyttää maanantaina alkavaan Suomi-areenaan. Useat korostivat, että summat ovat alustavia ja että tarkat kustannukset ovat selvillä vasta myöhemmin. Joidenkin kohdalla summissa ei ole huomioitu matka- ja majoituskuluja. Selvityksessä ei ole mukana kaikkia Suomi-areenaan osallistuvia valtiollisia organisaatioita. Nyt sitten tässä on faktalaatikko ja siellä on käyty nämä läpi. Me saatiin Jussi Kallioniemi, ihan melko uusi superchattiin tuli 229, mistähän toi muuten tulee toi luku. Se on, ne on aina mielenkiintoisia. Niin nämä on aina näissä jotain piilomerkkiä. Joo, laittakaa saman tien, mikä se piilomerkki on. Hei, mä laitan uudestaan nyt tämän linkin, koska Talouselämä on oikeasti nyt tehnyt tosi hyvää duunia. Niin se on selvittänyt näitä kustannuksia. Niin ja täytyy lukea muuten, superchatit pitää kaikki lukea, eli hyvä, että tulee kansalaismediaa, se on hyvä chattiviesti tuossa Jussi Kallioniemen superchatissa, eli kyllä me saadaan ihan takuulla, tai siis kriittinen näkemys, kun ne hymistelee keskenään, kuinka innovatiivista, mikä niin nyt oli se aihe, niin mehän mennään niin kuin sanoa tietysti, että ei juurikaan, ja maksaa vaan, ja verorahoja tuhlataan tämmöiseen ja kaikkeen semmoista. Mun täytyy nyt tosiaan aina pitää lähde mainita, niin jälleen kerran sanoin, että tänä päivänä ilmestyy siis Talouselämän tämä artikkeli. Eli ministeriöt ja viranomaiset käyttävät satoja tuhansia euroja verorahaa Suomi-areenaan. Ulkoministeriöltä Riku Rantalalle 2600 euroa tunnin juontokeikasta. Ja nyt se linkki on siinä, laittaa varmaan se linkki sitten kommentteihin tuohon lähetyksen jälkeen. Että kiitos Talouselämä, todella hyvin tehty juttu. Tämmöisiä olen kaivannut muitakin, just tämmöisten niin suurtapahtumien järjestämisestä. Niin täällä nyt verovaroin niin vedetään propagandaa. Mennään kursorisesti tähän ohjelmaan, mitä kaikkea täällä tapahtuu. Laitoitko sen linkin jo tänne? Mä oon kahteen kertaan laittanut just. Mulla ei näy Tiinan linkki. Joo, ei näy muuten. Eikö se on se live-chatti, superchatti? Live-chat-puolella niin. Pitäisi näkyä, mutta mulla on live-chatti päällä. Mulla näkyy ainakin. Näkyykö sulla live-chatissa linkki? Joo, okei. Mä sen siihen laitan? Tuossa taas. Joo. Eikö top-chatissa? Ai top-chatissa näkyy, se onkin niin päin. Joo, mä vaihdoin just sieltä pois. Top-chatissa näkyy. Mulla ei näy kummassakaan. No, ei se pitäisi siihen näkyä kuin live-chatissa, mutta ei näy kyllä top-chatissakaan. Joo, ei näy kummassakaan mulla. Jännä taas joku. Ahaa, no nyt se muuten hävisi multakin. Okay. ei näy top-chatissa mullakaan enää. No, ei se mitään, mutta lähde, minkä äsken juuri luin, on Talouselämä, ettei kukaan pääse syyttämään meitä siitä, että mä en ole maininnut lähdettä. Että kiitin kovasti Talouselämän toimittajaa siitä, että on tehnyt kovan duunin, kun on kaivannut esille nämä. No. Pitikö sinun siellä tietolaatikosta poimia vielä jotain? No sen takia mä laitoin, no niin. Haluatko sä itse sanoa tuosta jotain? No en mä tiedä. Tuossa on käyty läpi, että mitä näin osallistujat arvioivat Suomi Areena 2019 kulujaan. No voit sä siinä muutama isoimman. Tai on noin hemmetinmoisia. No on tämä Business Finland, 95 000 euroa. Business Finland on siis entinen FinPro, eli entinen Suomen ulkomaankauppaliitto, Tekes, tämä innovaatiorahoittaja, ja sitten Invest in Finland, eli niin kuin kansainvälisille, niin kuin, sijoittakaa Suomeen. Se on nykyään nimeltään Business Finland. Kela, 35 504 euroa. Poliisi törkkää tänne 14 600 euroa. Trafikomikin on joku yhteiskunta. Joo, no se, niin kuin, että kaikki tietää, jotka autoa ajaa, niin joutuu maksamaan jotain trafin niin, näitä niin maksuja, niin Trafikomkin laittaa 43 000 euroa. Ja sitten tämä aika jäänyt, ulkoministeriö 34 857 euroa. Ja onhan nämä niin massiivisia summia, koska nämä tulee siis suoraan. Niin tuossa muuten nyt mä muistankin, että yksi syy laittaa noita hassuja summia on se, kun Jessi laskee niitä, niin, että silloin hankalampi laskee sitten sentilleen toi superchat-tuotto, että kun Jessi ilmoittaa poliisille ja verottajalle näitä. Siinä oli muuten semmoinen, että tänään oli Ylellä uutinen siitä, että nyt tämä rahankeräyslupalaki niin muuttuu.
että tota, et jatkossa ensi maaliskuusta lähtien, niin se tulee olemaan helpompaa saada tämmöinen rahankeräyslupa, niin pistää vaan miettimään, että johtuuko juurikin Jessica Arosta ja sitten tästä, kun nämä vainotut toimittajat keräsivät sitä rahastoa oikeudenkäyntikulujen maksamiseen, en tiedä, mutta tota... Tuossa on muuten Heini Keränen chatissa, kiitos muistutuksesta, että se oli Aloe Veera-striimi. Joo, mulla oli vähän evästä, mulla oli semmoisessa Aloe Veera-pullossa sitten tota, tämmöistä Aloe Veera voimistavaa juomaa silloin siinä viime vuoden kirjurin luota. Mä en puutu siihen. Hei, Talk Radio, kiitos. Laitat noita, eli sä löysit ton talouselämän artikkeli. Käykää nyt kaikki muutkin lukemassa, se on tosi mielenkiintoinen. Mihin se laittoi sen? Ei, kun sen vaan laittaa kommentti, että kuka laittaa miten, kuinka paljon. Joo, tota... joo. Talk Radio kirjoittaa, että siinä oli mun mielestä oudot osallistujat just, että Suomen, se on ihan totta, Suomen pankki laittaa 4137 euroa, niin kuin, mitä tää on? Joo, no niin, se on noin. Joo, Alue Veera vaikutti hieman siihen striimiin. Joo. No, nyt tosiaan, tää on nyt tämmönen niin kuin pre-tapahtuma. Sä voisit oikeastaan vaan ehkä huomisen käydä läpi, niin ei niin pitkä. Niin, ja sitten huomen tulee sitten iltastriimi varmaan sitten vietää vastaavasti. Niin, tota. Huomenna tosiaan vietetään siis Suomi-areenan avajaisia. Ja kun tämä nyt on Maikkarin niin kuin järkkäämä pääjärjestäjänä, niin se alkaa siis 6.55 huomenta Suomessa. Ja siellä sitten kerrotaan niin kuin tästä viikon ohjelmasta ja näin, kannattaa katsoa telkkariin sieltä. Sitten varsinaiset Suomi-areenan avajaiset on 9.40-10. Ja siellä puhuu Li Andersson, opetusministeri, puheenjohtaja Vasemmistoliitto. Tomi Einonen, toimitusjohtaja, vastaava päätoimittaja Medihub Helsinki. Mari Haavisto, sisältöliiketoiminta ja sitten Aino-Maija Luukkonen, joka on Porin kaupunginjohtaja, ja Rita Strömmär, joka on MTV-uutisten juontaja. Joo. Tälle lähdetään käyntiin. Ja sitten tota, täällä on niinku eri puolueilla on niinku omat päivänsä. Ja huomenna on sulle jännittävä RKP. Huomenna mulla on jännittävä RKP-päivä ja tota, vielä ei olla ihan nyt tässä vahvistettu, että missä tullaan olemaan, mutta näiden tota, RKP-osalta, mutta olette aivan varmoja siitä, saatte olla aivan varmoja siitä, että tulen kyllä haastamaan oikeusministeri Anna-Maija Henrikssonia jossain. Hän on monessakin, hän oikein tykittelee täällä, hän on monessakin. On, totta kai oikeusministerinä, joo. Hän on muun muassa huomenna illalla, on Suomi-areenalla arvopuheet Ohisalo ja Henriksson. Kello 20-20.35. Anna-Maija Henriksson, oikeusministeri, puheenjohtaja RKP. Maria Ohisalo, sisäministeri, puheenjohtaja Vihreät. Jaakko Loikkanen, toimittaja, uutisankkuri, MTV Uutiset juontaja. Puoluejohtajat riisuvat päiväpolitiikan naamion ja näyttävät todelliset arvot, joiden varassa politiikkaa tehdään. Puheiden jälkeen arvokeskustelussa mukana käsikirjoittaja, näyttelijä, ohjaaja Joonas Nordman. Tilaisuus näytetään suorana MTV3-kanavalla, mutta se varmaan näytetään niin Reformistudio-kanavalla. Onko toi noin myöhään niin kuin huomenna? Joo. No jo voi olla, ettei muuten iltastriimiä, jos noin myöhään jatkuu, niin tota, tehdäänkö edes sitten välttämättä. Voidaan tuon yhteydessä sanoa sitten niin, seuraaviin. Niin. Voi olla, että sekin tulee tuolta kentältä tämä iltastriimi. Mutta tässä on tosiaan siis tämä ohjelmalehtinen, joka Olli Hakala minulle ystävällisesti lähetti etukäteen, nimittäin niin, tämä on niin kuin hirveän paljon helpompi hahmottaa, kun sulla on niin kuin printtiä kädessä, kun se, niin kuin, että sä menet sinne, siis nämähän on kaikki toki, niin on netissä, mutta se on hirveän vaikea sieltä niin kuin löytää sitä, niin kuin, mikä itsensä kiinnostaa. Aina on paljon helpompi tämmöistä printtiä lukea, mutta tämä on tosiaan siis niin kuin 76 sivua pitkää. Täällä on niin kuin päivä käyty, mutta en mä tiedä, haluatko sä nyt puhua tästä, no, mikä se meidän huominen niin kuin pääjuttu. Tuossa tota, saatiin superchatti Ari Korvalta, kiitos. Mihin asti olette huudeilla on superchatissa oleva chattikysymys. Eli me ollaan maanantai ja tiistai, tehdään koko päivä niin kuin lähetyksi. Ja sitten varmaan keskiviikko aamu tai jotain, katsoa mitä siellä on. Että. Joo, keskiviikko, tota, niin, tota, keskiviikko katsotaan sitten, jos on vielä joku semmoinen. Siis tässähän on nyt huominen, meidän pitää tietysti tämä Hirvimäki-show
Niin, no se mä ajattelin, että kerrot sen nyt sitten tietenkin, että tämä meidän niin kuin pääjuttu on ehkä nämä kaksi happeningia huomenna. Niin, RKP:n lisäksi, niin toki. Eikä tässä on maksettu mainos, sponsori, eli siis jos tuutte isänmaalliset, tulkaa ihmeessä käymään Porissa nyt, moikka maanantai ja tiistai, me ollaan tosiaan koko päivä täällä, ainakin tässä lähialueella tulkaa moikkaamaan. Ja riittäisiköhän tuossa resoluutio ihan... Riittää, ei mun mielestä ihan hyvin, ainakin mullakin jopa munkin niin, läppärillä näkyy. Täällä on just mainos menossa, moi. Niin Ollin taksi kuskaa Takuuhinta. Takuuhinta ja isänmaallisille voi olla pieni tinkivarakin ehkä. Päiväaikaa Porin edullisin. Joo, päiväsaikaa Porin hintatakuu, Porin edullisin taksi, niin ottakaa Olli Hakalaan yhteyttä, että tämä oli nyt tämmöinen sponsorin. Mekin ehkä on päästy jopa vähän nauttimaan jo Ollin taksipalveluista. Eli Olli on niin kuin meillä tässä vahvana porilaisena taustatukena. Mutta hei, huominen on nyt tosi sakea päivä. Siis tässä on sananvapauden rajat ja rajattomuus kello 16, että siitä tulee ainakin todella sakea lähetys. Eetun aukion lava. Mä en edes tiedä, missä on Eetun aukiolla. Tämä on kuulemma kilpasuunnistaja tämä vastaava päätoimittaja, että se väittää ainakin, että se löytää niin kuin paikan päälle. Kyllä mä löydän, ja sitten me annetaan koordinaatteja sit hyvissä ajoin huomioon, että me etsitään itse se paikka hyvissä ajoin, ja sitten jos joku katsoo striimiä, niin kerrotaan, mitä sinne löytää. Ja sananvapauden rajat ja rajattomuus, tämähän aina tarkoittaa sitä, nämä rajat tarkoittaa sitä, että meille aina isänmaallisille asetetaan niitä suvakit. Suvakit saa niin kuin päästellä ihan mitä tahansa suustaan kaikkia, mitä me nyt tiedetään, mitä jaskaan ja jauhaa. Ja tässä on Suomen PEN, eli PEN on tämmöinen niin kuin sananvapausjärjestö, jonka pitäisi olla nimenomaan kannattaa sananvapautta, mutta nekin nyt sitten... Täällä on Kaari Mattila, Ihmisoikeusliiton pääsihteeri, Veera Tyhtilä, puheenjohtaja Suomen PEN, Matti Vanhanen, voitteko te kuvitella, eduskunnan puhemies, keskusta, eli vanha lautakasa Matti ja muun muassa paritus, siis tässä kokoomuksen paritusrinni, niin Masahan joutui todistajana hiiviskelisiä, siitä saatiin onneksi kuva, kun se hiiviskelisiä oikeustalolla. Siis se on ollut Sale ja Kanerva ja näiden kanssa niin kuin häsläämässä niiden kokoomuksen prostituutioita paritusringissä Masa Vanhanenkin. Ja puuttunut väitetysti tutkintaan, tappanut tutkintaan siitä. Eli tämmöinen kaveri on nyt siellä sitten mukaan joku jonkunlaisena kunnia-arvoisena tyyppinä. Matti Vanhanen täytyy siis sanoa sen verran, että hänellä oli tämmöinen kihlattu Susan Ruusunen tuossa niin kuin 2000-luvulla ja Susan Ruusunen kirjoitti tästä heidän suhteestaan sitten tämmöisen kirjan nimeltä Pääministeri Morsian. Mm. Ja siellä hän tuli niin kuin paljastaneeksi jotain tämmöisiä uuniperunoita, pihvejä ja vähän muutakin, niin siitähän sitten nousi parikin oikeusjuttua, mutta siitä nousi myös massiivinen someraivo, varmaan ensimmäisiä tämmöisiä varsinaisia someraivoja, että Susan Ruususta kohtaan, että aika törkeällä tavalla nimimerkki kirjoittaa, että häntä herjasivat, mutta siinä kävi kuulkaa niin jännästi, että poliisi aloitti tutkinnan, poliisi vei asian syyttäjälle, syyttäjä vei asian oikeuteen, Susan Ruusunen sai massiiviset kunnianloukkauskorvaukset. Tämä löytyy tämä Ruususen tuomio vuodelta 2008 Espoon käräjäoikeudesta. Ne löytyy muun muassa mun VK-seinältä. Eli tämä oli ennen tätä niin kuin nykyistä kaustia. Tämä oli ihan varmasti ihan ensimmäisiä tämmöisiä niin kuin somessa tapahtuneita kunnianloukkausjuttuja. Silloin vielä ihan oikeasti uhri sai oikeutta. Nykyään tämä on kääntynyt aivan toisinpäin. Et mun mielestä tämä on niinku hauskuuden huipentuma, että joku Matti Vanhanen on tuolla niinku tommosessa. Se on vetänyt just sananvapauden käytöstä ihmisen oikeuteen ja muuta. Sitten oli muuten vielä se, että mun mielestä oli Ari Korvola oli tämä Ylen toimittaja, joka oli MOT:n toimittaja, joka kirjoitti tästä lautakasakaustista, tuppeen sahatusta ja näin. Niin muistaakseni, niin tämä Korvola sai lähteä, sai monoa siis tuolta Yleltä silloin.
Nämäkin, mä oon tavannut hänet henkilökohtaisesti, mutta nämä yksityiskohdat ei nyt ole ihan tarkasti, mutta sinäkin pitäisi kaivaa esille. Mm. Mutta niin kuin sanotaanko näin, että Matti Vanhanen on ihan viimeinen henkilö, jonka pitäisi olla niin kuin tuossa paneelissa puhumassa sananvapauden rajoista ja rajattomuudesta. Että. Joo, tuossa muuten Vesku68 sanoo hyvin, että jakakaa linkkiä, kun Panu ei muista sanoa. Mä oon aika vähän sanonut, että jakakaa linkkiä, mutta 200 katsojaa meni juuri rikki, että te olette itse ohjautuvia ilmeisesti linkin jaossa. Ja siinäkin myös hyvä jakaa sitä linkkiä, että ihmiset tietää, että huomenna tulee tosi paljon lähetystä. Mä luulen, että huomenna tulee varmaan 5-6 tuntia lähetystä reformista. Vähintään. Niin, jos meillä niin. Riittää varaakut ja muutkaan niin pitkin. Niin, mutta ne on ollut tosi lomailemassa tuolla jossain tundrassa painanut, tämä tutkiva toimittaja Keskimäki kyllä painaa nyt päälle, nyt ihan oikeasti niin kuin me ollaan hommissa täällä. Mm. Joo, ja sitten tosiaan siellä on vielä Rauli Virtanen, eikö se ole niin kuin äärisuvakki Rauli Virtanen? No näin voisi ehkä häntä kuvailla. Toimittaja, tietokirjailija, tämmöinen maailmanmatkaaja kyllä, mutta ainakin se, ja se sen, silloin oli se vaimokin. Srita Strömmer on siellä niin kuin pääjuontajana. Ei ole enää, ne eivät ole pariskunta olleet viimeiseen käsittääkseni. Onko se, missä se on juontajana sitten jossain muussa? Mulle ihan lähtee käyntiin tuosta kun aloitetaan. Niin. Ai niin, Rita Strömmer on ja sehän on jotenkin profiloitu, se Rita Strömmer varsinkin jotenkin pakolaiskyysärinä, eikö se ole jotenkin? No ei käydä persoonia tästä kuitenkaan, vedetään me omaan, mutta sitten kerron nyt siitä tarkemmasta. Mua Nina Honkanen, kirjailija, naiskomitean puheenjohtaja, Suomen PEN juontaja, se juontaa tämän näin. Ja sitten Eli kellonaika oli siis kello 16-17. Eetun aukion lava, siellä ollaan sitten jo varmasti kuvaamassa. Mutta sitten 17.30 on sitten meidän nyt tässä, niin kun, sanotaanko varmaan tämän... Ainakin minua koskettava aika lailla tämmöinen valtamedia on osa ongelmaa tapahtuma. Kello 17.30, siinä on puolen tunnin tauko, mutta sama lava. Eetun aukion lavalla. Valtamedia on osa ongelmaa. Nukkuvien puolue, Nukkuvat ry. Eli se on yhdistys, joka pyrkii saamaan kannattajakortit Nukkuvien puolueeksi, mutta ei ole, tai 1000 korttia olisi kasassa, niin muistaakseni. Puheenjohtaja Petri Hirvimäki, moni muistaa varmaan Petrin näistä keltaliivi-tonttu-lakki-keltaliivinä. Tehtiin hyvää yhteistyötä tuossa talvella, vähän keltaliivi-aktivismia tuohon Helsinkiin. Petri on muutenkin ollut mun striimeillä sitten ollut mukana. Ja... Hiljainen mies Hirvimäki kirjoittaa. Joo, joku muistaakin, että Petrihän ei oikein sano striimeilläkään mitään, että kun siitä saa yhtään niitä sanoja. Ja... Mutta ihan hauska kaveri kyllä ja lahjakas esiintyjä ja idearikas kaveri. Niin hän on saanut tämmöisen, mistä Tiina lukikin, tämmöisen stipendin. Joo. Hän on viime vuonna oli täällä tonttulakki päässä sen verran aktiivisesti, niin hänet palkittiin stipendillä täksi vuodeksi. Eli hän sai ilmaisen tämmöisen tapahtuman ja lavapaikan nyt, mikä muuten olisi se 2700 ollut. Ja Petri on sitten kutsunut tänne. Joo, mutta siis pointti oli se, että siellä ei striimata, että hän olisi, jos hän olisi halunnut sinne striimin, tai siis niin kuin kuvauksen maikkarin puolelta, niin mediahäpin puolesta. Tuhat. Ei, kun se oli just se 2007. Ei, kun siinä oli paikka oli ensin joku 900 ja sitten, tai siis reilu tonni, ja sitten kuvaus siihen vielä päälle, niin sitten tuli se 2007. Niin kuin sitä nythän oli hyvin tyytyväinen, kun me ilmoitettiin, että me ollaan tulossa, niin kuin, että Reformistudio hoitaa nyt tämän kuvaamisen siellä huomenna. Että... Me ei tarvita, Petri, kuin puolet siitä 2700. Se on meidän, me laittaa lasku sitten tulemaan. Mutta sitten Petri on kutsunut siihen valtamedian osa ongelmaa tilaisuuteen Tomi Lähdeniemen, joka on Satakunnan Kansan päätoimittaja. Ja ilmeisesti tällä alueella aika iso vaikuttaja tuo Satakunnan Kansa. Sehän on niin kuin Laura Huhtasaarenkin periaatteessa kuitenkin antanut Lauralle paljon näkyvyyttä ja näin. Että iso vaikutus varmasti Satakunnan Kansalla ollut. Mutta kaivan sen Petrin sen Fase-viestin tänään oli niin paljon kuin, että tämä samainen päätoimittaja on, kun tänne homman nimi oli Valtamedian osa ongelmaa, niin tämä
Satakunnan Kansan päätoimittaja on kuulemma luvannut sitten, tota, mitäs nyt kun mä saan sen esille täältä. Joo, no mä voin sillä välin, Tiina laittaa linkin siitä, tai lukee, lueksää sieltä sitten. Että, mä luen tästä. Joo. Tässä on tuosta teidän, sä varmaan kerrot siitä kohta enemmän, mutta mä kerron tänne, että soitin myös, Petri Hirvimäki on tänään kello 3.54 laittanut faseen tämmöisen, että soitin myös Satakunnan Kansan päätoimittaja Tomi Lähdeniemelle, ja hänkin tuntui olevan intoa täynnä. Lupasin vastata myös Ylen ja HS-päätoimittelijoiden puolesta. Okay. Ja mukana myös Esa Ylikoski, joka edustaa vapaa-ajattelijoiden liittoa paneelissamme. Joo, se tuleekin tuossa. Ja sitten Esa Ylikoski on myös FM Kansan Radioliitto ry:ssä. Sitten Petri laittaa fasen, että Panun porukka, suluissa reformi, on luvannut hoitaa kansalaismedian dokumentointipuolen kuntoon meidän tapahtumassa. Suomi Areena itse olisi ottanut siitä suolaiset 2 700 €. Vain puoluetuki Suomella on varaa tuollaiseen. No näinpä se. Me tehdään tosiaan puoleen hintaan tuosta luvasta. Onko sun mustaa valkoisella? Joo, no, Petri. Petri on niin paljon puhunut, se ei vaan muista, että se on luvannut tämmöisen sun. Joo, mutta sitten tässä on tämä tähtiesiintyjä. Petri Hirvimäen tässä antaako aika tämmöinen rohkea buukkaus, eli Antteri Jasa puheenjohtaja Suomen sekulaarit maahanmuuttajat ry:ssä ja kansalaisaktivistina itseään tituleeraava Antteri Jasa. Ja tosiaan en tiedä, onko Petri Hirvimäki ollut tietoinen tämän Antterin niin kuin aatemaailmasta. Ja eli Antter on kurdi, Suomessa asuva Suomen kurdeja, ja hän on, silloin kun mulla kurdit katkaisi anarkojen kanssa mun käden, niin Antteri Jasa teki artikkeli, jossa hän niin kuin ylisti sitä tekoa, ja niin kuin hän lietsoi niin kuin lisää väkivaltaa niin kuin Panuakin kohtaan, ja kirjoitti, että mä kannatan Isistä, ja sitten mä oon Putinin palveluksessa Venäjän niin kuin palkkalistoilla, ja tämmöinen äärimmäisen vihapuhe ja niin kuin väkivaltaan yllyttävä, rikokseen yllyttävä. Mä jaan tän nyt. Joo, Tiina yrittää laittaa chattiin ton suomiensi.comissaan Yle vaikenee äärivasemmiston väkivaltaista vaalihäirinnästä. Siinä on avattu tämä ja siinä on kuvakaapit siitä. Anter poisti myöhemmin sen artikkelinsa, jossa hän niin kuin tosiaan yllytti lisää väkivaltaa mua kohtaan. Mutta siellä kuvakaappaukset oli otettu ja Panu Laittonen siihen artikkelin. Ja sen nyt sä voit kertoa, mitä perjantain tapahtui. Että. Niin joo, että Antteri nyt vielä 3 kuukautta myöhemminkin. Mä oon yrittänyt hänelle sanoa, että hänen pitää korjata tämä, pyytää anteeksi ja siis korostaa, että hän ei tietenkään toivo väkivaltaa, että kohdistettaisiin meikäläiseen ja yleensäkään isänmaallisiin suomalaisiin, mutta ei minkäänlaista vastaantuloa. Ja se mahdollisesti menee nyt se asia sitten siihen poliisitutkintaan ja sitten tulevaan oikeudenkäyntiin, niin myös tämä vihapuheosuus. Antteri Jasan vihapuhe ja rikokseen yllyttäminen. Siinä on tosi paljon rikoskohtia. Niin kun. On. Siis mä niin kun twiittasin perjantai-iltana just tämän Suomi-areenan tämän setin, että valtamedian osa ongelmaa. Sitten mä niin kun ihmettelin siinä mun twiitissäni, että aika erikoista, että tämmöinen Antteri Jasa, joka on siis yllyttänyt väkivaltaan, että hän on puhumassa tämmöisessä niin kuin valtamedian osa ongelmaa, ja mä tägäsin tämän Antteri Jasan siihen, niin hän vastasi siihen ihan samoin tein, että häsäri ansaittu kepitys. Joo, edelleen jatkaa sitä, että hän laittoi hashtag ansaittu kepitys laitto vielä tuossa perjantaina, kun mä tästä puhuttiin tänne tulosta ja muusta, ja sitten tuosta, että miksi Petri Hirvimäki päästää ääneen niin kuin väkivaltaa lietsovan ihmisen. Sitten hän vielä niin kuin siihen laittoi vielä jatkotviitin, että yllyttää julkisesti väkivaltaa, mikä mä olin kirjoittanut. Siis, ai niin, kuin miten te teette islamistien työn vittulemalla ISISin kukistamista juhlivia, hahaa. Ja sitten mennyt kauhean pitkään aikaa, niin sitten hän esti mut. Mä en enää näe. Aika jännä, että hän esti vaan sut, mutta mua hän ei estänyt. Ei. Nyt mä välillä Antteri laittaa mut estoon, mutta nyt hän ei tuosta sitten estänyt. No huomenna tavataan ja käydään vähän juttelemassa. Joo, mä sitten kirjoitin Antterille tuossa Twitterissä, että
että mä teen haastattelun tästä kysymyksestä vielä, ja hänellä on mahdollisuus vielä siinä rehellisesti kertoa, että miksi hän tämmöistä tekee, ja haluaako hän vetää näitä tämmöisiä ajatuksia ja aatteita ja sanojaan takaisinpäin sitten. Että, mutta joku mulle sanoi, että ei se edes tuo antaa haastattelua, että luultavasti niin ylimielinen suhtautuminen sitten. No tässä sen verran nyt voi sanoa ehkä, että mä olin kuulustellut todistajana tuossa viime keskiviikkona Pasilassa. Tällä kertaa, oli nämä, joo. Tällä kertaa mut hyväksyttiin kuulustelutodistajaksi. Se liittyy tähän nimenomaiseen kurdiatakkiin, mikä tapahtui silloin. Ja tota, siinä nyt tällä kertaa niin mä olin tänne Miss Veen, eli tota, Sannan tota, kuulustelutodistajana. Sanna oli tämän tilanteen kuvaaja silloin, kun panolta toi käsi lyötiin katki. Kaadettiin ja puhelin hajotettiin. Puhelin poljettiin siis mäsäksi. Ja tota, oli todella asiallinen kuulustelu. Poliisi todellakin keskittyi tällä kertaa tähän asiaan. Ja siellä katsottiin sen video ja otettiin still kuvaa ja katsottiin tosiaan, miten ne tapahtumat eteni ja tunnistettiin mahdollisesti henkilöitä ja näin. Niin tota, niin jotenkin tuntuu, että tämä asia ehkä kenties alkaa niinku etenemään, että tässä on niinku sinänsä niinku jännittävää, että tämä attakki tapahtui niinku maaliskuussa ja nyt vasta niinku kuulustellaan niinku sitten asianomistajia. Suthan kuulusteltiin jo silloin huhtikuussa. Ja tota, mutta nyt on poliisi löytänyt tästä asiasta siis tämmöisen niinku poliittisen ulottuvuuden, mikä on sinänsä oikein hyvä asia. Ja siihen nyt liittyy myöskin tämä Antteri Asan sitten tämä tota, rooli tässä niin kuin kurdina. Et jokuhan tuolla kirjoittikin, että hänhän on vähän niin kuin kontroversiaalinen persona, koska siis niin minä kyllä olen useasti häntä retweetannut ja jakanut myös, juttuja, koska tota, se on ihan totta. Joku kirjoitti täällä, että hän paljasti ton Altaen, ja mun mielestä hän paljasti myös elusalakuljettajan. Että, niin kuin, että isot propsit Antteri Jasalle niin kuin näistä paljastuksista. Pois hyviä töitä, mutta jos hän nyt vaan tajuisi ja korjaisi noin vaarallisia, mitä ulostuloja hänellä on. Että, tota, että käy niin kuin terveyden päälle aika rajusti meikäläisellä tuommoiset jutut. Että, mutta se oli 17.30, eli siellä isänmaallisille aika tai erittäin mielenkiintoista, koska Petri Hirvimäkikin Hän osaa tehdä shown kyllä, ja tota, sitten on aikamoiset henkilöt sinne nyt. Ja toi, täytyy sanoa kyllä peukku tälle Lähdeniemelle, Tomi Lähdeniemelle, että Satakunnan kansan päätoimittajana tulee kuitenkin tämmöiseen pikkuryhmän. Eli ja luvannut edustaa myös Yle ja HOS. Hei, sitten tämmöinen täytyy vielä huomisesta mainita, mihin me ei nyt päästä, koska tämä on ihan... Oliko sulla joku RKP-juttu? Joo, me katsellaan siis aamulla, mihin me yhytään tämän Anna-Maja Henrikssonin, mutta tota... Joo, niin kuin kaikki meidän tota lähetyksiä aikaisemmin katsoneet niin tietävät kyllä, että mulla on kanakynittävä todellakin oikeasti RKP:n ja erityisesti oikeusministeri Anna-Maja Henrikssonin kanssa. Tota, mutta sitten samaan aikaan, kun on tämä valtamedian osa ongelmaa, niin tota, me ei valitettavasti päästä Purjeeseen, jossa on 17.30-18.30, niin on tämmöinen tilaisuus kuin Paatosta lavalle, poliittisten puheiden kilpailu. Oh, ja sen järjestää Kalevi Sorsa-säätiö ja Ajatuspaja Toivo. Siellä on Jonas Nordman, näyttelijä, käsikirjoittaja, Tommi Parkkonen, politiikan toimittaja Iltalehti. Sitten siellä on muitakin ihmisiä, en jaksa kaikki luetella. Mutta tämä pointti on se, että Tommi Parkkonen, jota minä muun muassa olen pitänyt ihan älyttömän hyvänä toimittajana, hän muun muassa kävi ihan paikan päällä silloin Andorrassa Ilja Janitskinia tapaamassa silloin, kun tämä Janitskinin kausti oli pahimmillaan. Että hän teki erittäin asialliset jutut sieltä. Niin jotain on nyt tapahtunut Tommi Parkkoselle sitten viime viikkoina, että hän on Twitterissä nyt avautunut hyvin. Haluaisi hakata Nigel Faragen. Joo, ja Junes Lokasta on kirjoittanut niinku todella erikoista tekstiä. Tai saastaa. Tai joo, ja siitä on ilmeisesti käräjätkin jo tulossa ja näin, että tota, niin mä olin hyvin yllättynyt, että tässä niin kuin tämmöinen poliittisten puheiden kilpailu, niin siellä on yksi näistä, niin sitten puhujista on Tommi Parkkonen, politiikan toimittaja Iltalehti. Että nyt, niin kuin... Vai se siellä uho, ketä se vetää turvaan. Se voittaa puheen kilpailu. Sillä, joo. Mutta täällä on Pete P:n kommentti. Jumakauta, nyt on panulla henkselit. Sitten joku homma hieno sanoi, että laina henkselit.
Tasamäki, Ollin henkselit, kysymysmerkki. Pakko taas sanoa jo, että se oli jo vuosi sitten, mä myönsin, että mulla oli lainahenkselit. Nämä kuuluu tähän, ja Arto Laurille terveisiä. Hän on luonut tämän Husqvarna henkseli trendinä tätä voi pitää. Traditio nyt ennen, no vähintäänkin traditio, mutta melkein jopa trendi, niin kun, että isänmaalliset, tämä varmaan leviää kulovalkean tavoin tämä henkselimuoto, että, tai muoti. Ja tota, mitähän muuta täällä oli vielä chatissa. Arto Laurin säteilevät ydinvoimahenkselit, joo. Kyllä. Sitten voi nyt jo sanoa siis semmoisen, mikä mua vähän ottaa niin kuin päähän, että ei ole mahiksia jäädä tänne torstaina, koska niin kuin torstaina on sitten semmoinen yksi juttu, niin kuin mikä tota, se voi sanoa nyt, kun sitten huomenna käsitellään varmaan tiistaina keskiviikko, nyt voi sanoa, että torstaina, mihin me ei nyt sitten päästä, tai varmaan laitettiin just sen takia torstaina, että me ei vaan päästä sinne, niin on ehkä niin kuin koko tämän, niin kuin meidän kannalta, tämmöisen niin kuin vaihtoehtomedian, tämmöisen totuusmedian kannalta, niin ehkä tämä kaikkein tärkein tota, tilaisuus olisi tämmöinen purjeessa, kello 14.30-15.30, lainrajat, mikä on sallittavaa kritiikkiä, mikä vihapropagandaa ja maalittamista. Sen järjestää Suomen Lakimiesliitto, ja siellä on paneelissa sitten Päivi Happonen, oikeustoimittaja Yle, Jonne Rinne, puheenjohtaja Suomen Poliisijärjestöjen liitto, Antero Rytkölä, hallituksen puheenjohtaja Suomen Lakimiesliitto, Hanna Räihä Mäntyharju, varapuheenjohtaja Suomen Asianajajaliitto, Raija Toiviainen, valtakunnansyyttäjän virasto, Paula Virrankoski, käräjätuomari, ja sen tilaisuuden juontaa Kirsi Heikkel, toimittaja ja juontaja, eli tämä Ylen politiikan toimittaja, joka niin kuin hilloaa näistä tämmöisistä juontokeikoistaan. Siitä oli Iltalehdessä oli iso juttu tuossa maaliskuussa, niin kuin, että hän kerää itselleen tämmöistä eläkerahastoa. Hän itse oli sanonut näin, niin hän on niin kuin joku yli 30 000, niin hän on laskuttanut ministeriöön. Siis sen lisäksi, että hän on Ylen toimittaja, joka saa kyllä varmasti ihan niin kuin kiitettävää kuukausiliksaa. Niin sen lisäksi niin hän kiertää tuolla ja täällä nyt siis Suomi-areenalla, niin hän sitten tota... Ja tuossa tuo Raija Toiviainen. joka on ihan karmea niin kuin vainoa ja isänmaallisten vainoa, ja että se on hänen niin kuin intohimo vainota sananvapautta. Ja sitten Päivi Happonen, oikeustoimittaja Yleltä. Päivi Happonen on saanut korkeinta oikeutta myöten, on saanut tuomion törkeästä kunnianloukkauksesta, ja silloin se ei ole vainoaminen rikos vielä silloin, mutta hän meni kirjoittamaan semmoisia juttuja tämmöistä venäläisestä pariskunnasta, jolla hän tuhosi käytännöllisesti katsoen niin kuin heidän niin kuin toimintaansa. No toisaan, mä just ajattelin, että toisaan pitää. Joo, no niin, anneksi. Pitääkö mä? Se on pitää. Joo, Tiina on tuonne munkin vähän puhuu välillä. Niin. Kiitos siitä. Niin. Joo, siis tämä on keskiviikko. Tämä olisi ollut kans kova, mutta tämä on keskiviikko iltana 9:00. Ja tämä on ravintolassa Punaisessa Kukossa. Ja 12:30 asti, mutta tämä on nyt niin kuin todella järkyttävää. Siis täällä on haistakaa paska koko valtiovalta, poliittisten laulujen ilta. Ja se, mikä tästä tekee järkyttävää, on se, että meidän tuntema ja rakastama Jösse Järvenpää on juuri tuomittu vankilaan. Siis ehdollinen vankeustuomio hovioikeudessa. Mm. Poliittisten laulujen kirjoittamisesta ja esittämisestä. Ja tota, nyt nämä suvakkifasisteiksi mä näitä leikillisesti kutsun näitä ihmisiä, jotka tämmöistä tekee. Eli he laittaa tuota, mä näen kohta, että miten se osuu tuohon vähän ehkä ylemmäksi. Tota, en tiedä kuinka hyvät resoluutiot teillä siellä on, mutta ehkä näette tuosta, kun suurentelette, niin tuota, tämmöinen tapahtuma. Niin, eli nämä on nyt täällä hurskastelee, soittaa jotain Irvinin iän ikuisen vanhoja. Siellä on pääesiintynä Eerin. Oliko se juontaja vai oliko se esiintynyt? Laulaja, siis hän on niin hän on siellä niin. Eerinhän on äärisuvakki tietääkseni. Olisi irlantilainen ja eikö hän ole vielä katolinenkin muistaakseni? No taisi olla jotain erittäin sakeeta kuitenkin. Mutta siis se, että nämä nyt soittaa jotain tämmöisiä niin kuin historiallisia protestilauluja ja niin kuin jotenkin fanittelee sitä. Ja samaan aikaan sama porukka lyö niin kuin vankilaan nykyistä niin kuin tätä valtaa pitävää
suvakkifasistin joukkoa arvostelevat ihmiset, niin kuin Jösse ja Ilja. Ja, niin kuin, että onhan tämä nyt ihan sairasta, että he niin kuin jotain protestilauluja tuolla samaan aikaan lykkää vankilaan niin kuin nykyisiä protestilauluja. Että kyllä on hurja. Nylon Beat nimenomaan, Eerin oli se Nylon Beatin toinen osapuoli. Jonna ja Eeri. Niin. Niin. Mutta olisiko se nyt ollut tässä? Se on varmaan tässä. Meillä on tosi mielenkiintoinen viikko tulossa. Joo, huominen on tosi, ja sitten tiistaina on persujen päivä, eli sinnekin tietysti isänmaalliset voitte tulla varmaan, oliko siellä Jussi Halla-aho peräti. Kyllä mä luulen, että Jussi on se paikalla ja näin. Niin katsotaan, jos Jussikin jo mulle antaa striimihaastattelu, kun vaalit on nyt onnellisesti ohi. Ja ehkä tilanne ei ole niin herkkä. Toivotaan näin, että se oli vaan vaalistressiä Jussilta. Mutta jes, eiköhän me pistetä ylävitoset, saatiin alulle. Jes, niin Reformistudio ottaa haltuun Suomi Areena ja tekee parasta ja ärhäkintää vallan vahtikoirailua, oikeaa vallan vahtikoirailua. Ja me kysytään ikäviä ja ilkeitä, jopa ilkeitä kysymyksiä. Niin Olli Hakalalta tuli viesti, isänmaalliset Jeremia vanhasta testamentista tutkiskelu. Olli on löytänyt nykypäivään suoraan kuvauksen myös nykypäivän tästä saatanallisesta menosta, jos nyt näin suoraan sanotaan, mitä tämä nyt yhteiskunta tässä noudattaa. Ilmaherruus otetaan, sanoo Tasamäki, ja Riikka Salmi aloittaa kello 22, eli striimiä tulille Riikalle terveisiä, SKE maltilliset, siinäkin näemme sitten ajallaan, että mikä se tulee SKEn kohtalo olemaan. Ja mielenkiintoinen viikko, mutta aivot sulaa varmasti niin totaalisesti, että toipumista ei tarvitse toivoa. On tämä, nyt kun on tuon ohjelman lukenut läpi, niin on tämä kyllä sakeeta meininkiä. Siis kaikki on täyttä suvakkien niin kuin propagandaa, siis ei siellä ole mitään meillä. Tämä on persujen päivä, mutta se nyt ei riitä, ikävä kyllä. Niin, mutta pysykää huomenna tosiaan. Reformistudio-kanava ainakin, voi olla, että Panu Huhtanen kolmosella, jos me tehdään kahdella kameralla, ainakin sitä Petri Hirvimäeksi, maksaa Petriäkselle. Kova jätkä toi Korhonen meitä kyllä. Kyllä se Korhonen aina se roustaa tuolle, tuntiin puserrettiin tämä pikalähetys, joo, että kyllä. Nyt kun lopetetaan, niin se menee kyllä tuntiin varmaan, niin Yes. Ja täältä Satakunnan Olliltakin moris kaikille. Olli Tonttu, puutarha Tonttu vilahtelee täällä välillä että huomenna kanssa, muistakaa Ollin taksi, mitä tuossa mainostinkin, niin jos tuutte ja tarvitte taksikyytiä, niin Olli on isänmaallisten luottotaksi taatusti täällä. Turvallinen kantasuomalainen kyyti, kuski. Niin, ja Porin edullisin hinta, näin se on. Päiväaikaa hinta takuu, että jos saatte toiselta kuskilta hintatarjouksen, niin Olli lupas euron vetää alle vielä, että, että Olli on business tai yrittäjähenkinen ja hän on ihan vakavalla mielellä taksiyrittäjä nyt. Osa-aikayrittäjä. Osa-aikayrittäjä, niin. Joo. Niin, hyvä. Kyllä. Mutta kiitos kaikille. Huomenna ehkä kello, viimeistään nyt siis kello 16, mutta sulla on jotain RKP:tä. Joo, RKP:tä kyllä on aika. Päivämällä jo tulee, mutta aamupäivän nukutaan pitkään, mullakin on matkaväsymystä ja muuta. Niin. Mutta sitten me ollaan vähän tämmöisiä ilta-ihmisiä. Olette varmaan huomannut. Olette ehkä huomannutkin, että striimit painottuu ilta-aikaan, mutta nyt pistetään poikki ja 2 päivää aikamoista Reformistudio-tykitystä tiedossa. Pysykää kanavalla. Moikka. Moi.